Mitä täällä videolla on? Avaruus, tyyppejä ja tällaisia jotain Marsa-koneita. Miten te olette tehnyt tämän videon? Me ensin lähetettiin se liidun ja sitten me sai liikuttaa ja tappivan. Okei. Tässä hankkeessa on siis kehitetty tämmöinen digipassimateriaali, missä päiväkotien henkilökunta pystyy sitten seuraamaan sitä lapsen osaamisen kehittymistä ja sitä, että ne vasusta löytyvät digitaitotavoitteet sitten täyttyy sen eskarivuoden tai päiväkotivuoden aikana tuolla jokaisella lapsella ja siellä pystyy sitten seuraamaan niitä materiaaleja. Hirveästi ollaan keskitytty henkilökunnan kouluttamiseen ja kehittämiseen ja koulutettu hirveästi kaikkea tätä materiaalia, mikä meillä on, ja tehty paljon sitä materiaalia. Meillä on semmoinen linkkipankki tiedosto tuolla SharePointissa meidän henkilöstölle, mistä löytyy paljon kaikkea materiaalia ja vinkkejä ja ohjeita tonne käytettäväksi. Millaisia tavoitteita varhaiskasvatussuunnitelmassa on? Se on ikätasoittain menee, eli aloitetaan ihan sieltä, että niistä turvataidoista, että osaa käyttää sitä laitetta, että osaa avata sen ja sulkea sen, ja sitten edetään siihen, että mitä jos siellä on jotain pelottavaa, niin miten mä sitten toimin ja osaan sulkea pois sen sieltä laitteelta, ja harjoitellaan tämmöisiä käytännön taitoja, kuten valokuvaamista ja erilaisten sovellusten avaamista ja sylkemistä, ja sitten samalla tulee tosi näppärästi kaikki tämmöinen puhe siitä, että minkälaista kuvaa on ok ottaa ja voiko ottaa kaverista kuvia ja saako sitä laittaa mihinkään, julkaista mihinkään alustalle ilman sen kaverin lupaa. Tässä halutaan tietää, että onko tämä kuva totta vai onko se taruvattu. Onko lapset miettiä, että mitä siinä on totta ja voiko semmoista oikeasti tapahtua. Mitä te olette tehneet? Askarrelta. Joo. Mikä siitä tuli? Digikirja. Tuli digikirja. Okei. Miten te olette tehnyt digikirjan? Kerro vaan. Epäilevä, tehtiin noin isoka Teksitte sadun? Joo. Ja sitten me niin kun tehtiin vähän kysymyksiä, ja ennen eskityin. Ja on tehty nämä kaushakisti. Joo. Tämä on vähän niin kuin metsää nytten ja se on paikasta ja metsä ja se on ehkä vettä, että toi on ja sitten toi on tekevä taivas. Mitä sitten teitte? Sitten me kuvattiin nämä mun pädille ja sitten se pädi menee tohon ja sitten se esittely. Joo, eli tässä on meidän passimateriaalia. Meillä on
jakaumalla tehty ihan täältä pienimmästä. Aloitetaan tämmöisiä turvataidoilla ja käytännön taidoilla aika tälleen yksinkertaisesti. Ja sitten jatketaan tästä tänne isompiin ja sitten eskarilaisilla on jo vähän enemmän näitä tavoitteita täällä, mitä pitää sitten osata. Jokaisen ikäpolveen on myös tehty tämmönen materiaali, ja tähän on kehitetty tämmöiset hahmot kuin Into, Usko, Onni ja Rauha, mitkä sitten seikkailee siellä meidän digiseikkailu on tämän koko tätä materiaalin nimi, niin seikkailee sitten semmoisissa tarinoissa ja siellä sitten lapset saa aina vähän pohtia myös, että minkä hahmo itse olisi ja miten se toimii. Ja kaikki materiaalit tosiaan tästä hankkeesta on tehty 2 kielellä, eli suomeksi ja ruotsiksi. Ja